Kun mietitään meidän itsenäisen Suomen sotia, niin me tiedetään, että Pohjois-Kymenlaakson rautatialogistiikan yhteyksien vuoksi oli erittäin pommitettu alue, samoin Etelä-Kymenlaakso satamayhteyksien takia. Ja ymmärtäkäämme tästä, että näin on tilanne edelleen. Ja tämän lisäksi meillä on kaksi puolustusvoimien paikkaa sekä reserviupseerikoulu Haminassa, niin olemme aivan keskiössä, kun puhutaan strategisesta merkityksestä Suomelle ja tulevan presidentin tehtäväkuviin verrattuna. Eli näillä sanoilla oikeastaan nyt haluan pyytää suuret aplodit meidän presidenttiehdokas numero 8, Alexander Stubb. Tervetuloa Kouvolaan. No niin, ja aloitetaan yksinkertaisella kysymyksellä. Millä fiiliksellä kohti sunnuntaita? Miten jaksat? Joo, kiitos. Ensinnäkin kiitos kaikille, että olette tulleet tänään paikalle. Ja ihan hyvillä fiiliksillä. Onhan tämä ollut tietysti aika pitkä matka, että just tuossa laskeskeltiin, että 170 päivää, eli pikkaisen vajaa 6 kuukautta. Ja meillä on ollut 45 paikkakuntaa, yli 700 tilaisuutta, yli 200 haastattelua. Ja eilen oli viimeinen ja 56. tentti. Aika hyvin mieli kyllä täytyy myöntää, että meni eilen illalla nukkumaan ja totta kai on vähän lyhyt työ, mutta nyt jaksetaan nämä 2 viimeistä päivää. Kampanja on niin hirveän hieno. Me voidaan kaikki suomalaiset olla ylpeitä siitä, miten kunnioittavasti ehdokkaat on toisiaan kohdellut tämän matkan varrella. Tämä on tällaisen suomalaisen demokratian voitto. Kyllä, ja tosissaan kouvolalaisena halutaan kiittää siitä, että eilen mainitsit kansallisessa mediassa, että olet tulossa Kouvolaan tänään. Se on aina positiivinen mainos, mitä me arvostetaan. Ja tosissaan tervetuloa Suomen varuskuntapääkaupunkiin. Tämä on erittäin arvostettu asia, että olet ottanut ajan ja tullut tänne meille kylään. Pakko kysyä tähän alkuun. Tämä on hankalampi kysymys. Olet nostanut paljon esiin julkisuudessa koko Suomen asuttamisen tärkeyttä, itäisen ja kaakkoisen Suomen elinvoiman tärkeyttä, niin se on varmasti sellainen asia, joka meillä on täällä kaikilla sydämellä. Niin mitä ajatuksia siihen liittyy? Joo, kiitos. Ensin täytyy myöntää, että joka kerta kun mä kuulen sanan Vekarajärvi tai Kouvola, niin tulee heti mieleen itse asiassa poikani, joka on nyt Suomen varusmiespalvelusta ja hänen aika monet metsälöt on mietitty näillä seuduilla. Ja sitten on aika paljon kavereiden lapsia, jotka tuossa Putissa on ja Rikarissa.